Eli tässä vaiheessa, kun ajoneuvo on saatu siihen kuntoon, että kuljettajan ovi otettu pois, katso otettu pois, sitten ensihoidon ohjeistamana mahdollisesti, niin potilas voidaan ottaa sitten rangasuuntaisesti ulos ajoneuvosta sillä, että yläkautta laitetaan rankalauta potilaan selän taakse, tallistetaan penkkiin alta pois ja sen jälkeen kun rankalauta saadaan maaka-asentoon tänne yhdessä tuumin tasaisesti liikuttamalla potilas laitetaan tuohon rankalaudan päälle ja sen jälkeen se rauhallisesti otetaan ajoneuvon takakautta ulos.